Tervehdys, se olisi Jusu täällä taas. Tänään mä kerron teille semmosista tosi random faneista, mitä mä oon nähnyt tässä vuosien varrella, että mua silleen tunnistellaan aika paljon, että vaikka mä en olisi just nyt se Suomen kovin sana, niin silleen aika moni on nähnyt mun videoita, että sille Pinkku-Pinsku-videolla on melkein 1 000 000 näyttökertaa, Unirytmi-Gang-videolla on melkein 1 000 000 näyttökertaa, ja sitten mulla on useampi video, missä on joku 0,5 miljoonaa ja tolleen. Ja se on niinku jo aika iso prosentti suomalaisista, että ihmiset niinku ei unohda ikinä kasvoja. Kyllä säkin muistat, jos sä oot joskus nähnyt jonkun jossain, niin sä muistat sen niinku naaman perusteella. Ja tosi moni ihminen on saattanut niinku tuijottaa mun naamaa useamman tunninkin. Silleen kaikista eniten mua tunnistaa semmoset mua pikkusen nuoremmat miehet, että ne on silloin varmaan yläasteella kattonut niitä mun videoita, ja sitten tietysti ihan veetit tunnistaa, että sieltä tulee niitä tällä hetkellä yläasteikäisiä poikia. Mut se on tietysti joka kerta vähän outoa silleen tavata joku, joka tietää niinku kuka mä oon tosi hyvin, mut sit mä en tiedä yhtään, että kuka ne on, että ne tietää kuka on mun mutsi, ne tietää kuka on mun pikkuveli, ja ne tietää silleen semisti musta, mut mulla ei mitään hajua, että kuka tää äijä on, et meit se on vaan, joo, se on vähän random, mut ei kai siinä, että asialle ei voi mitään, jos pistää naamansa YouTubeen, niin sit siinä saattaa käydä silleen. Ja silleen suurin osa kaikista faneista on ollut silleen ihan positiivisia, ne vaan tulee, hei Jusu, otetaan yhteiskuva, ja sitten ne jatkaa päivänsä eteenpäin. Tietysti jonkun verran esimerkiksi Chromiin, siihen liimattiin jotain denssitarroja aina välillä, kun sen jätti johonkin, kun se oli aika tunnistettava pyörä, niin se vähän vituttaa, kun siihen jää semmonen liimajälki, ja sitten joku jostain syystä tyyliin hengaili aina Toijalan juna-asemalla, niin se aina huusi siellä, että miksi panet siskoos, kun hain Alisaa sieltä. Et se oli random, mut muuten ihan ok. Ja silleen, kyllä mä niinku yleensä jään ihmisten kanssa ottaan sen yhteiskuvan, mut yhden kerran oli pakko kieltäytyä, koska mulla oli niinku tietokoneen hiiri just hajonnut, piti saada video seuraavaksi aamuksi, ja sitten ajoin tietenkin Ideaparkkiin, ja poveri oli enää 8 minuuttia auki, niin mun piti vaan juosta sinne mahdollisimman nopeasti, kun tää oli vielä niinku aikaa, kun ei ollut edes mitään 24H Prismoi tai mitään, että mistä vitusta mä olisin sit hakenut uuden hiiren? ABC-ltako? No ei vitussa. Ei vitossa, oli, silloin oli pakko mennä, oli hätätilanne. Sitten tiedättekö, että mä oon ollut semisti aina noilla laneilla, että mä oon ollut lantrekeilla ainakin joka vuosi yläasteelta asti, ja siellä tulee tosi paljon väki tunnistaan, että meikäläiset on ehdottomasti eniten tunnistettu just laneilla ja MP-messuilla, että siellä oli ihan jäätävä määrä väkeä aina mun ympärillä. Ja sitten ihmiset siellä laneilla, ne tuo aina niin kuin noille striimaajille ja tubettajille mitä ihmeellisempiä lahjoja. Mulle on tuotu sipsejä ja suolapähkinöitä ja kookospähkinä. Mulle tuotiin kokonainen kookospähkinä. Mä oon saanut sipuleita, mä oon saanut omenoita. Ja sit kaikista eniten tulee energiajuomia. Siis varsinkin ES. Se nyt on varmaan niin kuin looginen juttu, että mitähän mä vien Jusulle, no vittu ES. Mut niitä tulee tosi paljon. Joku oli kerran heittänyt suolapähkinät pitkin mun näppäimistöä ja lantrakeen, niin se oli vähän perseestä, että vainottaa vähän tommonen, että väki menee vittu paskoon jotain tavaroita, mut suolapähkinätkin on ihan hyviä, jos ne on paketissa eikä pitkin mun näppäimistöä. No mut sit tiedättekö te sen yhden kerran, kun meikä oli baarissa, oli siis ton yhden Annan syntymäpäivä Tikkurilassa. Ja me mentiin sinne, siellä oli semmonen joku vitun ripulibaari, Ripulibaarit Best. Ja sit siellä oli 2 semmoista niinku kunnon podariäijää, semmosia niinku kunnon PT-vatasia tai ei. Ei, ne oli huomattavasti isompia kuin PT Vatanen. Ne oli semmosia varmaan 800-1000 kiloa painoja, semmoset ihan jäätävät vittu yksiköt. Jäätävät yksiköt. Ja ne tuli sieltä, että hei vittu äijä Jusu, me ollaan sun henkivartioita tää ilta. Ja sitten tiedättekö, ne oli siellä aina jossain mun lähellä. Sit jos siihen tuli joku liian lähelle, niin ne tulee sieltä. Hei, hei, anteeksi neiti, menepäs kauemmaksi, täällä on kuuluisuuksia. Hei. Niin se oli tosi läppä. Meitsillä oli vaan niinku yksityiset henkivartijat siellä baarissa. Tommosissa paikoissa, missä kaikki on kännissä, niin tuntuu, että siellä tosi paljon meikäläistä tunnistetaan. Et esimerkiksi kun mä olin siellä laivalla, mistä on se video, mikä tuli vähän aikaa sitten, niin siellä oli semmonen rökeboss rööki parvekkeella, kun me mentiin sinne. Se tuli ottaa yhteiskuvia meikäläisen kanssa, ja sit Natgorilla oli se hieno made dress, tiettäkö, päällä. Ja sit se jäbä kysyi siltä Natgorilta, että miksi vitus sulla on tommonen niinku mekko päällä. Sit Natgor oli silleen, että joo, että mulle maksettiin 20, että pistän tämän päälle, mikä oli ihan totta.
Ja sit se äijä oli silleen, että joo, että mä heitän sulle kympin, että niinku otat ton pois. Et sen seksuaalisuutta häiritsi, kun Nadgor oli niin kaunis. Se varmaan salaa halusi vähän panna sitä, niin piti välittömästi saada siltä se mekko pois päältä. No Nadgor tekee käskettyä, ottaa sen vitun mekon vittuun. Sillä oli jotkut normivaatteet sen alla tyyliin ja... Niin, no 10 € on 10 €. Ja sit se jäbä otti sen mekon ja kävi heittämässä sen mereen. Et mä en tiedä, mikä juttu tossa niinku Baltic Princessissa on, mikä ajaa ihmisiä heittämään asioita sieltä laivalta niinku alas, mutta ehkä se äijä oli joku niinku toimitusjohtaja tai jotain. Mut joo, en silleen tiedä, että mun mielestä se on ihan läppä, että väki muistaa niinku mut sen takia, että mä oon tehnyt jotain videoita, kun mä olin niinku ihan lapsi ja muutenkin silleen mussu, veeti. Kunnon veeti. En mä tiedä, se on vaan outoa, tosi random. Ja silleen luulis, että ois enemmän semmoista jotenkin, että ihmiset tulee jotain haukkuun tai puhuun paskaa, mutta ei, ihmiset on yleensä tosi mukavia, jos ne näkee sut IRL. Mut anyways, tää oli tämmönen akuutit pienet tarinat, ja tykätkää tästä videosta, jos tykätytyttää, ja tilatkaa, jos tilatututtaa, ja me nähdään seuraavassa videossa.